Tällä kertaa One Way maailmalla on täällä Eestissä, Tampsaaren puistossa Tallinnassa. One Way on tehnyt tänne matkoja jo Neuvostoliiton aikaan ja sitten kun Viro itsenäistyi, niin vähintään kerran vuodessa olemme käyneet täällä evankelioimassa yhdessä eestiläisten kanssa ja niin tänäänkin. Ja meitä on täällä semmoinen 50 hengen porukka ja mulla on tässä mieheni Kimmo Metsämäki vieressä. Ja Kimmo, kerropas nyt vähän, minkälainen tämä reissu on ollut. No, tämä reissuhan on vasta puolessa välissä. Täällähän on ihan komea ilma ollut, komea päivä ja pikkasen vähemmän meitä on väkeä nyt kuin mitä tässä muutamana viimeisenä kertana on ollut. No, nyt tässä tapahtui pikkasen semmoinen ikävä haaveri näiden virolaisten kaupungin viranomaisten kanssa, että ne on myöntänyt 2 luvat tänne samaan aikaan. Että meillä on tämä meidän kokous, konserttilupa ja sitten täällä on tämmöinen maahanmuuton vastainen mielenosoitus ja nyt saatiin sitten sovittua tuossa niin, että heillä nyt on tämmöinen runsaan puolen tunnin juttu tuossa, vaikka kohtahan se tunnin on kestänyt. Että tämmöinen juttu tähän nyt tuli tällä kertaa. Niin, tämä on vähän tämmöinen yllätys, mutta kun Jumalalla ei ole yllätyksiä, niin ehkä tässä on jotakin varattuna Jumalalla. Kerropas Kimmo, sä oot ollut täällä nyt ainakin 20 vuotta, jos ei kauemmankin. Joka kesä käynyt ainakin, niin kerropas sellaisia tähtihetkiä näistä Tallinnan aktioista. No, silloin alkuvuosina, 90-luvun loppupuoltakin joitain kertoja, niin me käytiin jopa 2 kertaa kesässä täällä. Ja silloin mä itse usein soitinkin vielä ja meillähän oli tuolla vähän myrskyjä joskus syksyllä, että jouduttiin vaihtaa laivaa vielä illalla tuolla satamassakin ja satoja ja myrskys kovasti ja kaikki sellaista on ollut. Mutta nythän me ollaan oltu käytännössä tässä kesäkuun alussa aina tässä vanhan Tallinnan päivässä, jolloin täällä on kaupungilla hirveästi ihmisiä liikkeellä. Ja sitten me ollaan oltu välillä tuossa Koplin rautatieaseman lähellä ja nyt tässä. Ja onhan tässä ollut hienoja asioita. Yhtenä iltana yksi vanha mies tuli tuolla Koplissa ja oli kuullut suomea sotien aikaan ja oli ollut Siperiassakin ja sitten oli ollut joku tämmöinen kirjeenvaihto tyttöystävä Suomessa ja sen takia osasi suomea ja sitten oli meihin yhteydessä ja tuli tonne kokoukseenkin ja siellä tuli uskoonkin. En tiedä sitten mitä hänelle sen jälkeen on kuullut, en ole nähnyt, mutta toinen oli aika merkittävä ihan samoihin aikoihin. Se oli hyvin tämmöinen tunnettu pianisti, siis viihdepianisti, joka soitti usein Tallinnan TV:ssä, erilaisissa viihdekonserteissa ja muissa. Ja mä muistan tämän miehen, kun hän tuli tuonne Marian kappeliin ja sitten sitä flyygeliä siinä vähän noin tapaili. Ja sen heti siitä kosketuksesta, kun hän siinä vähän noin yhdellä kädellä koitti, niin huomasi, että hyvän aikaa tuo mieshän on oikein niin kuin ammattilainen viimeisen päälle. Hän oli oikein tunnettu mies ja hän tuli sinä iltana uskoon ja hän oikein vetää nyt musiikkia tuolla Olevisten kirkossa ja on ollut nuorisotyössä ja kaikissa, että hän on, niin kuin, hänestä tuli aktiiviseurakuntalainen. Että siinä on ainakin tämmöisiä selkeitä meidän työn hedelmiä tässä ollut. Joo, ja itse asiassa meidän yhteistyökumppani täällä Olevisten kirkosta, Ylö Niinemäki, niin hän on kertonut monia muitakin tarinoita. Ja tänään valitettavasti Ylö on, niin kuin hän sanoi, 2 peiton alla antibioottikuurilla. Että me ei tänään Ylöä nähdä, mutta hän on lähettänyt sitten muita meille tänne tulkeiksi. Kiitos Kimmo ja siunausta. Sulla on auto täynnä äänentoistolaitteita ja kaikenlaista muuta tavaraa ja voimia nyt tähän, kunhan ne lopettaa tuon mielenosoituksen. Joo, kiitos kovasti. Niin kuin mä sanoin, että silloin alkuun mä kannoin kitaraa mukana ja meillä oli pienet äänentoistolaitteet ja nyt meillä on niin kuin suurimmat mitä voi olla, niin nyt meillä on sitten siellä välillä ollut ihan oikein virolaisia hyviä esiintyjiäkin, mutta nyt me ollaan niin omin voimin, että tuossa on Mattilan perheorkesteri ja vähän muitakin sitten tänään. No, kiitos.
Teemu Kekäläinen, sä oot täällä nuorten ryhmän kanssa, Mission Crewn kanssa täällä meidän Tallinnan matkalla. Se on tosi ilo meille vanhemmille, teitä nuoria täällä mukana. Kerropa sun tuntemukset tästä matkasta. No nyt on ihan hyvät tuntemukset, että tää on mun ensimmäinen tosiaan tällainen aktiomatka. Taitaa olla evankelioimassa Suomen rajojen ulkopuolella, niin ihan mielenkiintoista on ollut tähän asti. Saa nähdä mitä vielä päivä tuo tullessaan. Mitä sä oot Teemu tehnyt täällä? No mä tossa soitettiin ja mä soitin bassoa, siis hengellisiä lauluja soitettiin tossa aukiolla. Joo, me ollaan tässä Tammsaaren puistossa. Teemu, sä oot tullut hiljattain uskoon, niin kerropas vähän, miten sä tulit uskoon? No joo, se mun uskontulo ei ollut ehkä sellainen mikään sormia napsauttamalla tapahtunut asia, vaan että se oli vähän pidempi prosessi, että mä rupesin kiinnostumaan hengellisistä asioista ja olin aikaisemminkin joskus kun oli ollut ahdistavia tilanteita, niin olin availlut Raamattua jostain ihan vanhan testamentin puolelta ja kokenut, että tämähän on ihan niin kuin hyvä juttu. Mutta sitten jossain vaiheessa mulla alkoi kuitenkin elämä olla vähän silleen, että ei oikein tiennyt mistä pitäisi etsiä niin kuin rauhaa ja tällaista, että ei ollut sitä rauhaa sisimmässä ja sitten Jumala rupesi kutsumaan mua ja mä rupesin välillä lukemaan Raamattua ja rukoilin ja mä rupesin etsimään Jumalaa ja oikeasti kiinnostuin niin kuin siitä, että onko Jumala olemassa ja millainen Jumala on. Että mä pohdin näitä, että miksi maailmassa on niin paljon erilaisia uskontoja. Mutta sitten mä selailin kaikkia uskontoja niin kuin ihan mielenkiinnosta, halusin tietää, mutta sitten tänä päivänä mä tiedän, että mikään uskonto ei ole se vastaus, vaan joskus kiteytyi kaikki ne mun kysymykset siihen, että vastaus on Jeesus. Ja Jeesushan sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Että ei kukaan tule isän tykö muuta kuin minun kauttani. Että mä oon löytänyt Jeesuksen. Että uskonto ei ole vastaus, vaan Jeesus. Löysitkö sä ihan itseksesi vai oliko sulla jotain ihmisiä, jotka oli uskossa? No kyllä mä aika itsekseni oikeastaan löysin, että mä asun siis vielä kotona. Että en asu omillani vielä ja ihan periaatteessa ateistisen kasvatuksen oon saanut. Että ihan itse rupesin etsimään ja mä kuuluin siis luterilaiseen kirkkoon niin kuin lapsesta asti, mutta mä en ollut koskaan uudesti syntynyt, että se oli se punainen lanka, mikä multa puuttui, että mun piti uudesti syntyä ja antaa elämäni Jeesukselle oikein. Ja nyt on mahtavaa Teemu, että sä oot mukana perjantai Kristukselle illoissa ja nyt oot täällä Eestissä ja oot tämän kevään ylioppilas. Oikein paljon siunausta sulle. Samoin siunausta. Täällä me yhä ollaan Tammsaaren puistossa One Way -maailmalla, tällä kertaa Virossa. Ja mulla on tässä haastateltava Kathleen Nairismäki. Kathleen, sä oot ollut mukana jo aika pitkään, aina kun me ollaan Suomesta tultu. Kyllä. Just yritin muistaa, että kuinka monta vuotta, niin 10 varmasti, mutta ehkä enemmänkin. Mä epäilisin, että vähän enemmänkin. Sä oot nuori tyttö silloin, kun me tultiin. Voi olla, kyllä. No, sä oot ollut mukana suomalaisten kanssa tässä katutyössä. Miten sä oot kokenut tämän? Sä oot ollut tulkkina meille, mutta sä oot muutenkin myöskin ollut aina mukana, niin millaisia nämä on ollut nämä aktiopäivät? Noi päivät on ollut tosi mukavia. Tosi kiva on ollut tehdä yhteistyötä ja olla niiden kanssa kadulla. Ja jotenkin niin kuin ehkä paljon helpompi olla, kun on ulkomaalaisia niin kuin mukana. Niin itse tunnen kyllä, että se olisi niin kuin, ehkä ihmiset on sit niin kuin enemmän, niin kuin heidän sydämet ovat enemmän auki ottamaan vastaan sitä, kun joku muu tuo niin kuin sanoman heille. Että olen tykännyt kovasti kyllä. No miten teettekö te muuten täällä? Silloin kun suomalaiset ei tule, me käydään kuitenkin vaan noin kerran vuodessa nykyään, niin
onko Olevisten kirkosta esimerkiksi niin sellaisia ryhmiä, jotka kävis tekemässä katutyötä? Meillä on ollut semmoisia ryhmiä ja katuevankelisointia, mutta nyt mun tietääkseni kyllä ei ole mitään semmoista ryhmää, että mikä säännöllisesti kävisi tekemässä evankeliumistyötä. No, sä oot ollut uskossa kuitenkin jo pitempään, niin miten sä koet tällä hetkellä Viron hengellisen tilanteen? Onko ihmiset vastaanottavia? Miten sä koet sen? No ihmiset niin kun ottaa vastaan, voisin sanoa, että hirveän paljon mun mielestä he niin kun etsii kyllä sitä hengellisyyttä, mutta he niin kun etsii sitä väärästä paikasta. He etsii kaikkia näitä, käy noidille ja käy niin kun ennustajilla ja näin, että kirkkoon ehkä monetkin ei uskalla tulla. Niin, mutta kyllä niin kuin kadulla, kun täälläkin ihmiset jää kuuntelemaan ja jos minä heidän kanssa niin kuin juttelemaan, niin jotkut sanoo heti ei, mutta toiset taas kyllä sit keskustelee ja juttelee pidempään. Joo. Kiitos Kathleen todellakin, että sä olet meidän mukanamme ja siunausta elämääsi ja kaikkeen mitä teet ja perheellesi myöskin. Kiitos ja toivon, että käytte täällä vielä useammankin vuoden. Kiitos. Kiitos. Siis kujon on, vähän laulamaan sulle, tahan olla sulla hetään. Mä oon tässä pitkin meidän Tallinnan aktiopäivää haastatellut ihmisiä, että miten on päivä mennyt. Ja tällä kertaa tässä on Jukka Tolonen ja Tuomas Tarkkanen. Kertokaas veljet, miten teidän päivä on mennyt? Aloitetaan Jukasta. Kiitos, oikein hyvin mennyt. Perkelehän yritti tuossa heti aamusta hyökätä sillä tavalla, että omaa tyhmyyttä varmaan, kun tein jotain väärää asentoa siinä, taivuttelin itteeni, niin selkä niksahti, mutta ei mennyt niin pahasti, ettenkö olisi päässyt matkalle tänne. Kiva juttu, oli tosi kiva tulla kiva kun saa olla Herran oma, Jeesuksen oma ja saa olla todistamassa Jeesuksesta ja vaihteeksi nyt, kyllähän mä oon jonkun verran ollut Helsingissäkin kadulla välillä mukana, mutta ensimmäistä kertaa Tallinnassa, että ensimmäistä kertaa Eestissä Jeesuksen omana täällä. Onpa mahtava juttu. Mä kuulinkin tuossa, kun sä laulelit ja todistit englanniksi. Onko tämä katutyö sulle sillä tavalla jotenkin ominaista tai onko sulla usko, että tämä on hyvä työ? Tai sillä? Ehdottomasti usko, että tämä on hyvä työ. Tämä ei ehkä ole sillä tavalla mulle, ei ole sillä tavalla, että mä kokisin, että mä haluan nimenomaan tehdä katutyötä, ei ole sillä tavalla, mutta mä oon mielelläni välillä mukana ja niin just sanoin Tuomakselle sitä, että vaikka tuntuu, että ihmiset paljon menee vaan ohitse ja noin, niin että kun mä oon itse muistelen, mitä mä oon vuosikausia ollut tuolla maailmassa ja ei uskossa, niin silti aina jäänyt tiettyjä tilanteita mieleen, että semmoisia, että kun pelastusarmelaiset jossakin Stockmayerissa laulo, niin se tuntui jotenkin hyvältä sillä tavalla, että tuli aina joskus mietittyä, että mitä jos noi onkin oikeassa ja silleen, että vaikka itse meni ohitse, niin kuitenkin. Ja sitten mulla tuli just mieleen, kerran nuorena poikana Lontoossa semmoinen oikein palavassa uskossa oleva nuori neiti, niin tuli mulle kertoa Jeesuksesta. Hän oli semmoinen rakkaudellinen katse ja muuta. Että se jäi silleen mieleen, että mun monta kertaa mietin jälkeenpäin, että
no olikohan se vähän kilahtanut se tyttö vai, tai että olikohan se huumeissa tai jotain, mutta nyt mä ymmärrän, että se oli vaan niin, että se oli oikeasti niin elävässä ja palavassa uskossa, että se näkyi hänestä, säteili hänestä, niin mä uskon, että ihmiset, vaikka ne menee ohitse, niin mä uskon, että niille jää siemeniä itämään sinne sisään. Toi oli Jukka tosi hyvä pointti ja usein kun ei joka kerta näe, että joku tulee uskoon, kun katutyötä tekee, niin toi rohkaiskoon monia, jotka... Kyllä se siemen menee sisään varmasti. Ja sitten Tuomas, kerropas miten sun päivä on täällä sujunut? Päivä on mennyt hyvin, hauska olla matkassa tässä ja mielenkiintoista katsoa tätä touhua. Kaikki on vähän mukana. Tuli mieleen Jukka joku 6-7 vuotta sitten, samanlaisia kavereita oli niin rockarin näköisiä, kaikkia aineita päässä oli ja niille saatiin tuossa jutella ja hän uskoo Thoriin ja toinen uskoo puihin ja Jumalaan, mutta sitten vaan moneen kertaan nätisti puhuttiin, että kun tulee huono päivä, niin uskokaa Jeesukseen ja huutakaa Jeesukseen, että hän haluaa auttaa, hän on ainoa tie taivaaseen. Ja ne aina kuunteli, tuli vielä uudestaankin. Että toivotaan, että näillekin kahdelle hurjan näköiselle kaverille jäi mieleen, että Jeesus on se nimi, johon pitää sinä päivänä, kun on huonosti kaikki, niin huutaa. Sä oot, Tuomas, aikamoinen katutyökonkari, niin oot sä kokenut tämän Eestin erilaisena? Tietysti kieliongelmia on enemmän kuin Suomessa, mutta miten sä oot täällä muuten kokenut tämän vastaanoton verrattuna Suomeen? No, mä en ole mikään konkari, mutta ehkä ollut tavallaan tukemassa muita, jotka oikein kokee niin kuin sinun ja Kimmon kaltaisia ihmisiä, jotka on oikein saanut sen katukutsun. Kyllä mä oon ollut aina kadulla mukana. Mutta sanoisin, että täällä oli erikoista tänään, kun tuossa samalla torilla oli tällainen toinenkin tilaisuus, missä oli näitä jotenkin kansallismielisiä ja heille tärkeää aihe näitä pakolaiskysymyksiä. Niin tässä oli semmoinen hyvä hulapalo hetken, että musta on tärkeää, että tänne tullaan, kaikki pääsee tulemaan ja kun Jeesus nimeä kerrotaan, niin Jumala vastaa näistä tuloksista, että ei meidän tarvitse, me ei ketään saada uskoa. Ja niin kuin hyvin tiedät, mäkin aikanaan tulin uskoon niin, että joku teki vanveissa Leena ja Kimmo ja Tapani uskollisesti työtä ja Jumala vaikutti sitten siinä oikeana aikana, että se työ tuotti hedelmää, että minäkin sain kurjana syntisenä tulla uskoon. Niin kuin me kaikki aina vuorollamme tulemme kurjana syntisenä uskoon. Tosi mukavaa, että te olette veljet täällä, se rohkaisee ja oikein siunattua loppuaikaa. Kiitos, oli kiva olla täällä. Esa-Pekka Mattila, mä juuri sain sut kiinni, kun sä viiletät tuolla evankelioimassa ympäriinsä. Me ollaan yhä täällä Tallinnassa, niin kerropas, miten se sun päiväsi on täällä mennyt. No tää on ollut kyllä taas ihan mahtava päivä. Siis on ihan mahtava täällä saada laulaa, voi sanoa paljolti ateistisen kansan keskellä, kertoa Jumalasta ja hänen hyvyydestään. Sä oot, Esa-Pekka, ollut perheinesi täällä Eestissä. Olette olleet lähetystyössä täällä. Kuinka kauan olitte ja minkälainen aika se oli? Me oltiin ensi vuonna 1999 yksi kokonainen vuosi tuolla Tallinnasta itäänpäin ja pienellä kylällä ja sitten uudestaan vuosina 2007-2010 3 vuotta taas pienellä maalaiskylällä tuolla Viljantin lähellä. Ja ne on ollut molemmat todella antoisia aikoja ja ajattelin, että kun me lähdettiin, niin me ajateltiin, että meillä on niin kuin jotakin annettavaa tänne. En sano, etteikö meillä olisi ollut annettavaa, mutta mä koen, että Jumala on paljon tehnyt sitten meidän sydämissä niiden ajanjaksojen kautta. Ja muun muassa hän antoi teille ihanan eestin kielen ja onkin niin mahtava, kun te olette koko perheenä täällä meidän aktiossa ja puhutte ja todistatte ja laulatte eestin kielellä. Se on todella hienoa. Miten sä koet, Esa-Pekka, tämän eestin kansaa sanotaan, että se on Euroopan maallistunein kansa. Yhdytkö siihen ajatukseen? No tietysti mulle on nyt niin kauheasti vertailukohdetta, mutta mä oon ajatellut näin, että täällä on jatkuvasti ihmisiä, jotka on kiinnostuneita Jumalasta. Et siinä mielessä mä ajattelen enemmänkin aina sitä yhtä ihmistä, jonka mä kohtaan. Ja tänäänkin on ollut tosi monta ihmistä, joiden kanssa on ollut ihan aitoja, hienoja keskusteluja. Niin tavallaan se on mulle paljon enemmän kuin se, että onko tämä koko kansa maallistunut, vaan täällä on niitä, joita Jumala etsii. Ja niille on mahtava kertoa totuutta ja jutella heidän kanssaan ja kuunnella heidän elämäänsä.
Sulla on ollut monenlaisia kohtaamisia ja kuten sanottu, kun sä puhut tuota estin kieltä, niin sä pystyt myöskin sitten keskustella sillä heidän äidinkielellään. Joo. Tuleeko tänään nyt mieleen jotain semmoista keskustelua tai kohtaamista, minkä haluaisit mainita? Joo, no voi sanoa, että tänään on ollut aika suorat viivat taivaan isällä, koska on ollut pari ihmistä, jotka on heti sanonut, että ei. Mutta sitten on ollut monta, joiden kanssa on ihan ollut pitkät keskustelut ja heillä on ollut selvä niin kuin kiinnostus asiaa. Ja pari semmoista nuorempaa miestä, niin he niin kuin rupes hiljalleen lämpesivät ja rupesivat kyselemään ja molemmat heistä ei ollut oikein koskaan miettineet, että niin miten tämä on syntynyt ja onko Jumalaa. Ja selvästi heidän niin kuin aivot alkoi työstämään sitä asiaa. Että ai jaa, eikö tämä olekaan sattumaa? Onko Jumala? Vastaanko minä kerran Jumalalle elämästäni? Ja se on ollut hyvin mielenkiintoista. Vau, sä oot niin innostunut nyt, että mun täytyy ehkä päästää sun vielä loppuajaksikin tonne evankelioimaan. Kiitos Esa-Pekka ja tosi mukavaa, että olette mukana. Kiitos. Näin meidän 4-tuntinen katuaktio alkaa olla päätepisteessään. Nuoret laulavat tuolla taustalla ja paljon on kohdattu ihmisiä, paljon on jaettu hengellistä materiaalia, paljon on kokemuksia ja varmasti paljon Jumala on kohdannut monia ihmisiä. Tämä oli One Way maailmalla päivä Tallinnassa. Kiitos sinulle katselija ja tervetuloa mukaan One Wayn aktioihin.